Moi, olen Aleksi, virtuaalimyyjä Closiolla. Ei kai ole paha paikka. No ei mitenkään hirveän paha, kerran nopea. Hyvä juttu. Mitä teillä on meneillään myynnin saralla tällä hetkellä? No aina pitäisi kauppaa saada tietysti lisää. Meillä on muutama soittelija ja kovat paineet ensi vuodelle saada vähän kasvua. Ymmärrän. Kuulostaa tutulta. Meillä Closiolla on ratkaisu, joka voi auttaa teitä kasvattamaan myyntiä tehokkaammin. Haluaisitteko kuulla lisää? No mitä käytännössä? Olemme kehittäneet ensimmäisen suomenkielisen virtuaalisen myyntiagentin, joka soittaa kylmäpuheluita ja sopii myyntitapaamisia kohdeasiakkaiden kanssa skaalautuvasti. Haluaisitteko varata 30 minuutin tapaamisen, jossa voin kertoa lisää? Eli siis mulla on joku tuote, missä mä klikkailen nappulaa ja AI soittaa niille asiakkaille, ketä mä haluan skaalassa ja paljon se maksaa. Se on oikeastaan vieläkin helpompaa. Meillä ei ole nappuloita, vaan teillä on oma virtuaalinen myyntiagentti, joka soittaa ja sopii tapaamisia teidän puolesta. Se oppii ajan myötä ja tekee työtä tehokkaammin. Miten olisi, jos varattaisin 30 minuutin tapaaminen, jossa voin kertoa lisää ja vastata kysymyksiin? Okei, mitä se olisi ensi viikon tiistaina aamulla? Hyvä juttu. Tiistaina aamulla sopii minullekin. Mitä aikoja sinulle sopisi? Mä laitan 10. Loistavaa. Varasin teille ajan tiistaina kello 10. Lähetän teille sähköpostilla tapaamisen vahvistuksen ja linkin Teams-kokoukseen. Onko teillä vielä jotain kysymyksiä? No ei kai muuta, jutellaan lisää ensi viikolla. Hienoa, tiistaihin. Hei hei!